Se olisi perjantai ja tänään lähdetään käymään Pakasaivo-nimisessä paikassa, semmosessa luonnonsyvissä järvissä tai saivoissa. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Ja pieni pyörähdys tässä saunapaarin rannalla, koska rosvopasti iltaan pitää liput käydä ostamassa hyvissä ajoin, että riittää. Ja Pakasaivollehan löytää, kun autolla lähtee tuolta Kittilästä tai Levin alueelta, niin ajetaan Kittilän keskustaa kohti ja siitä sitten käännytään Ylläksen tielle tai oikeastaan Aakenuksen tie, mutta siis se tie, mikä johtaa Yllästä kohti. Matka on varmaan Leviltä sinne 60 kilometriä ja matka taittuu noin tunnissa, mutta tarkentuu tossa sitten kohta puoliin, kun ollaan perillä. Ja kun pääsee Pakasaivon tielle asti, niin tää tie on hiekkatietä ja tätä ajellaan noin 10 kilometriä. Siinä on selkeä merkintäkyltti sitten tossa, kun tänne tielle käännyttiin. Opasteet siis kunnossa. Me pahka siinä. Pysähdyttiin tässä kohtaa, ei olla ihan vielä siellä Pakasaivon huudeilla, mutta tästä on ehkä 3 kilometriä vielä matkaa. Mutta syy miksi tähän pysähdyttiin on se, että tästä löytyy tämmönen nähtävyyspaikka. Katsotaan tarkemmin. Tuossa tien vieressä on sellainen levennysalue. Siihen saa auton parkkiin, joskin pikkusen se on kivinen, möykkyinen, kannattaa olla varovainen. Ja siitä lähtee tämmönen hyvin helposti kuljettava polku tänne metsään vasemmalle puolelle. Ja mennään katsomaan mitä sieltä löytyy. Kirkkopahta. Muinainen pyhä kivi, johonka on tuotu ilmeisesti jotain uhrijuttuja. On siellä vähän uudempiakin. Tämmönen kohdehan on rauhoitettu tai suojeltu muinaismuistopaikka, minkä ei saa mennä häiriöä aiheuttamaan tai kiipeilemään päälle tai mitään sellaista. Kunnioitetaan kaikkia tällaisia asioita. Aika lämmin keli, 28 näyttää mittari tuossa autossa kun ajelee. Ja sitten ei ole kuitenkaan noita hyttösiä juurikaan kiusana, mutta sen sijaan paarmoja on aika reippaasti. Ainakin tämmöisellä metsäalueella ja vesistöjen äärellä niitä on saanut huitoa tuossa jo muutaman päivän. Mutta se kestetään. Täällä kun metsää ja puita katselee, niin tuollainen mänty tai nämä männyt, nämä voi olla satoja vuosia vanhoja, sillä puut kasvaa täällä todella hitaasti. Ja toi seitakivi, sehän ei ollut kovin kaukana, muutaman 100 metrin päässä tosta tien reunasta. Sitten päästiinkin Pakasaivon pysäköintialueelle, parkkipaikalle, ja tuossa kyltit kertoo, että tässä voi myös 1-2 vuorokautta leiriytyä sallitussa autiotuvissa. Tästä alueelta löytyy myös avotulelle paikka, jos paistelee makkaraa tai jotain sellaista. Nyt on kyllä niin lämmin kuiva keli, että täällä ei avotulia vitsi tehdä. Tää ei ole kovin kaukana, 200 metriä meidän kohde. Pakasaivo. Saivohan on semmoinen syvä lampijärvi, joka on muodostunut erityisesti täällä Lapin alueella. Ja tää Pakasaivo on näistä ilmeisesti tunnetuin 60 metriä syvä. Tuommoinen saivohan on syvä järvi, jossa se vesi ei vaihdu siellä pohjallakaan ollenkaan. Tarkoittaa käytännössä, että se on hapetonta vettä. Ja siellä olevat asiat, mitä sinne ikinä onkaan pudotettu, säilyy siellä käytännössä varmasti ikuisesti. Saivosana ilmeisesti tulee siitä, että sillä on ollut paikallisessa kielessä saamelaisten keskuudessa merkitys jonkunlaisten henkimaailman olentojen tai pyhien voimien asuinpaikasta. Mä en lähde sitä arvailemaan, mitä se tarkkaan ottaen tarkoittaa, kun en kerran tiedä, enkä ole sen asian millään tapaa asiantuntija tai perehtynyt, mutta tämmöistä tietoa tuossa lueskelin.
tässä sitä nyt sitten ollaan ihastelemassa Pakasaivon nähtävyyspaikkaa, muinaista pyhää paikkaa myös niille, ketkä sitä on sellaisena pitäneet. Ja tätä reittiähän pääsee kiertämään eteenpäin myös kun polkua pitkin lähtee vaeltaa tänne oikealle. Komeetaan maisemaa, mutta ihan reunalle jyrkänteen sellaiselle ei kyllä viitti mennä. Joskus on täälläkin alueella ollut metsäpalo. Tästä näkee tästä kolosta, että siellä on vielä mustaa hiiltä. Ja tämmönen kilpikaarnainen mänty, niin sehän selviää metsäpalosta tyypillisesti. Pystyy itsensä suojaamaan, mutta on siellä sitten vaurioitakin muodostunut. Ja sieltä kun katsoo ylhäältä alas, niin nähdään montakin paikkaa, missä tuommoista palokoroa näkyy sitten merkkinä metsäpalosta. Siinä jykevä, komea, kuollut vanha mänty. En tiedä ikää. Vanhimmat männyt taitaa Suomessa olla tuolla Inarin alueella, jotka ovat 800 vuottakin vanhoja. Sitten pitää tietysti muistaa se, että kun tuommoinen mänty kuolee aikanaan, niin sehän on tyypillisesti kelomänty täällä Lapin alueella. Ja pihka ja kuivuus suojaa sitä hyvinkin pitkän ajan ennen kuin se siinä sitten lahoaa pystyyn tai kaatuu. Puhutaan sadoista vuosista. Tosi kuiva ja kuuma ilma. Nyt näyttäisi, että täällä on jo 30 astetta lämmintä. Mutta tämmönen metsä, sehän suojaa oikein mukavasti varjoillaan, havuillaan. No, nyt ei voi paljon puhua lehtipuista, mitkä suojaa, koska sellaisia ei näy yhtään ainutta. Kyllä täällä on käytännössä kaikki mäntymetsää. Mitä nyt satunnainen yksittäinen kuusi näkyy jossain. Tää oli Pakasaivo ja me jatketaan matkaa nyt sitten levillä seuraaviin setteihin.